nyt se lähti menemään, eli nyt Baba Markku ei Please, silence please. Joo, vaikka lahjojen tuominen oli ikään kuin kiellettyä, niin mehän emme oikealla asemalla koskaan noudattaneet normeja Markun kanssa, jotka ei noudata normeja edelleenkään. Jotenka päätimme muistella hieman menneitä. Nyt kun Markku ja Matti katsovat Jetroa, Roostettin Jetroa telkkarista, niin me muistimme, että silloin aikoinaan Markku musiikin tuntijana otti ja soitti Tullin Jetroa. Niinpä tässä sinulle tällainen DVD- ja kirjaboksi, jossa Tulli Jetro esiintyy ihan kokonaan. Ja tämä boksin nimi on osuvasti näin 30-vuotispäivillä Too old to rock and roll, too young to die. Ja koska Markku, kuten osa meistä, edustaa vinyyliaikakautta, tämä kyseinen levy edustaa myös niitä levyjä, joita aikoinaan oikealla asemalla soitettiin. Ja Markku juosi näitä myös sisään. Puolisen Jussi tuossa käännäkö kamera tuonne Jussiin hymyilee ja tietää mitä tuleman pitää. Nimittäin Markku soitti yhden kerran mukavaa musiikkia. Aamutuimaan, joka oli sitä flamingoa. Tämä musiikki sisältää aitoa espanjalaista flamingo-musiikkia. Tämän levymerkki on, otetaan tuonne kameraan vielä, Flamingo. Joten näillä lämpimillä sanoilla, hyvä rakas ystäväni Markku, hauskaa 60-vuotispäivää Juntusen Mikolta ja minulta kuin myös koko oikean aseman porukalta. Kiitos. Se oli katastrofi aamukansa joskus.